Hyvää perjantai-iltaa. Tämmöstä täällä harrastetaan tänä iltana. Illan viettoa, poikamiesten elämää. Ei oo mitään sen kummempaa. Otetaan vähän niinku maalaspirtelöä. Näin on neitä. Mitenkäs on porukalla maailmalla meno mennyt? Onko porukka ottanut hävenkiä? Täällä otetaan vähän oluutta ja kuunnellaan cellokanavaa. Liippalaape viikonloppuun. Ja kuunnellaan tämmöstä hyvää musiikkia. Yeah. Russian Bobby. Jees, mutta mikäs muina meininki? Tuolla näkyy tyhmää suomalaista komiikkaa. Jeepa jee. Mutta ei mitään. Hyvää perjantai-iltaa kaikille. Ei mitään muuta kuin ottakaa kaljaa, viinaa ja kaikkea muuta mössöä, paskaa, mitä naama otattekin. Näin mennään tänä ilta. Ei mitään muuta kuin choro noro horo horo. Ottakaa iisisti. Tavataan taas maanantai-aamuna. Moi moi. Näin kuvia tunnelmiin. Moi moi.